Miten koulutuksessa pitäisi muuttaa pedagogiikkaa, jotta opiskelijat pystyvät hahmottamaan työelämän vaatimukset? Itse tietysti pedagogiikka on tosi laaja kysymys ja siihen on moniakin keinoja, mutta itse olen käyttänyt muun muassa sellaista keinoa, että olemme nivoneet teorian käytäntöön, jolloin lähdemme viikoittain suoraan työpaikoille harjoittelemaan niitä asioita ja sinne annetaan oppilaille tehtäviä sinne, joita he siellä työelämässä tekevät, teoreettisia tehtäviä ja sitten ne käsitellään koulussa ja joka viikko he keskiviikkoisin käyvät harjoittelemassa ja aina uudet tehtävät ja sitten käsittely ja sitten lisää teoriaa ja taas uudet tehtävät. Eli joka viikko nivotaan käytännön työtehtävät oikeissa työympäristöissä siihen opittavaan asiaan.